Lujakunto. Eikö olekin mukavaa, kun on paikka, mistä saa lähes kaiken tarvittavan sisä- ja ulkoliikuntaan? Urheiluliike Lujakunnon valikoimasta löytyy välineet hiihtoon, uisteluun, jääkiekkoon, lumilautailuun, salibändiin ja muihin sisäpeleihin sekä moneen muuhun lajiin. Huollamme myös välineesi timmiin kuntoon, jotta saat liikunnasta parhaan mahdollisen ilon ja hyödyn. Laaja valikoima lisäravinteita varmistaa, että jaksat ja palaudut harjoituksistasi hyvin. Lujakunto Nokian Yrittäjäkadulla tarjoaa liikuntaasi sopivat välineet, välinehuollon, osaamisen ja palvelun, jotta sinä voit keskittyä liikkumiseen ja nauttia siitä. Tutustu myös verkkokauppaamme osoitteessa lujakunto.fi.